Nyt on kiinni. Mikä tää on? Perse ei tullut pihteää mukka. Tämmönen ahven tuli tuosta. Ja hyvän kokoinen tuli. Ihan kaverakas tuo. Todella hyvän kokoinen. 300 grammanen. Ei oo kyllä ihan liikaa pintynyt, niin hankala sanoa, että onko täällä. Tällainen oranssi lotto pitäis nappaa. Nyt lähdetään tämmöisellä lotolla kokeilemaan. Tulisiko tällä? Näyttää ihan hyvälle. Nyt kun vesisade loppuu, niin pystyy taas kuvailla tätä kalastamista vähän paremmin. Ja ottaa itselläkin pikku tauko, kun satoo niin paljon. Katsotaan. Pääsinkö mä tuohon kivelle? Sain mä yhden pikku ahvenen tuossa välissä, kun en kuvailu. En jaksanut sitä kuvata, kun oli niin pieniä. Ihan nyt onkin. Mikä se? Ahve. On ihan hyvän kokoinen ahven. Eka heitto kameran kanssa. Onpa syönyt hyvin tuosta. Se ei aika syvällä. Onpa lämmin kala. Kyllä. Miten se otti? Mitäkö? Tämmönen siitä tuli. Katsotaanpa lähteekö se miten uimaan tuosta. Ei se pääse tuosta pois, kun laitan tuo yrittää kovasti. Pääsikö mä tuon kiveen päin? Ei päässyt. Sano se. Noin. Nyt lähti. Just olin tuossa, kun tulin tähän, niin tossa on ollut piha. Tuossa on meidän vieressä. Ja on niinku sen tontilla, niin oli kyllä ystävällinen nainen, kun antoi tulla tähän kalalle. Tai no, vähän joka miehen oikeudella saisikin, kun hän ei oo kotiin rauhan rikkomista tai muuta. Mutta oli mukaan juteltiin tuossa. Niin jos lohi tulee, niin lupasin sille viedä se. Katsotaan saahanko. Nyt tää kelikin selkeytyi tästä aika kivasti, niin toivottavasti, että ei alkaisi enää sataamaan. Haavi nyt jäi kotiin. Mutta jos kirre tulee, niin toivottavasti syö hyvin, niin se on vielä mahdollista nostaa rantaa. Tämä voi olla vähän hankalempi homma saa ylös, mutta käy jos kirjolohi tuu, niin käymme kuitenkin se jotenkin täältä ylös saa sille, ettei lähtisi irti. Näin pois päin. Tämä sade meni ohi, en tiedä tuleeko tuolta lisää sadetta, mutta toivotaan, että ei. Tuolla toisella puolella vähän paremmat mahdollisuudet saa sitä kirjolohta, musta tuntuu. Tuolla ylempänä on tuo koski ja se on tuolla niinku enemmän tuolla vastarannan puolella. En tiedä tuleeko sieltä enemmän sitten. Jos pääsit tuonne toiselle puolelle tuonne koskeen yläpuolelle, pystyy siitä antaa uistimeen mennä koskea pitkin ja sitten kelata siitä ylös, niin siellä saattaisi sitten kirreä olla. Mutta ei tiedä, tässäkin kuulemma se nainen sanoi, että on ollut kirjoiluja, että onkin mulla saatu paljon joskus. Kommenteissa voi ehdotella, että
mitä mennään kalastamaan. Toki ei oo ei se ole mitään mahdottomuuksia, että ahve, hauki ja kirrilohi onnistuu ja oon mä säännövenkin saanut. Ja niiltä väliltä olisi kyllä siistiä lähteä vaikka Tornionjoelle joskus kalalle. Niin kommenteissa voitte kertoa, että mitä mennään kalastaa. Nyt tosiaan ollaan Suomen pisimmän joen varse jossain kohtaa. Ja muuta en sano. Kuhaakin onnistuu kalastaa ja sitten voitte uisteluvideota tai veneestä, jos kaverikin lähtee heloveneet ja niitten kalastelee aika paljon. Niin kaikki nuo onnistuu ja videoideoita voi ehdotella. Ja kyllä mä saan aika paljon eri asioita onnistumaan, jos vaan pyytää. Joo, se nainen sanoi, että saattaa haukeakin tulla, niin vetäänpä tästä. On tää nyt Kaislikon reunasta. Olisiko tässä haukia? Ja enkkähaukki on varmaan 4-6 kiloinen. Sain viime kesänä. Tänä kesänä nyt oon saanut mitään isompaa oo. Mitään muuta kuin 2 kirjalohta mä oon. Eikä 1 kirjalohen on saanut. Melkein 2, toinen pääsi irti, mutta eikä me tälle kesälle vielä oteta 1 kirre. Pisti silmään tämmönen uisti, en oo tätä ennen nähnyt. En tiedä yhtään, miten tätä pitää käyttää, mutta lähdetäänpä tämmöstä kokeilemaan. Se on tämmönen Nepsi 3, sitten on tämmönen. Tää ei hyvin, en tiedä yhtään. Nyt on kyllä semmonen kokoonpano tässä. Ehkä lähden nyt toimimaan. Lähdetään nyt kokeilemaan tällä toiselta puolelta, kun tässä tuli pikku ahven. Mietin, että jos mennään täältä näin tänne. Tuo on vähän huono, kun tuossa on noita kiviä tuossa. Mä haluaisin niitten päälle mennä, mutta tässä tulee tosi nopea syvä. Ei pysty. Tuolla näkyy vastarannalla tuolla, mitä mä just haluaisin, niin on 2 kalasta. Ja nyt kävi kiinni. Että mä tuohon lähelle. Kyllä mä ajaisin. Ajan siis mopolle. Sillä kuljen, mutta pääsis peiteekin. Nyt on kiinni. Onko ennen? On. On. Hauki. Taas pienen kokoinen. Tämmönen ihan pieni. Hauki. Tuommoinen. Jottaiska pistejä, tää on syynyt aika syvältä. Enkä mielä ratkomaan tätä. Pitkän taistelun jälkeen lähti irti. Oli syönyt aika syvältä. Vähän meni näköjään tää pyrsty. No siinä on verta, kalat tykkää. Nyt vaan putsataan vähän kättä, niin jatketaanpa sitten kalaistusta. Ehkä mä joku päivä menen tuohon, missä nuo pojat on tuolla. Tässä mahdollisimman lähiaikoina. Kiinni joku kala. Varmaan ahve, mutta nyt on taas tosi... Joo, lähti irti. Vois kokeilla. Tottaisiko uudestaan. On kyllä tosi pieni. Saattaa olla vaan sama mikä mulla oli aiemmin tänään. Ottaisko? Tää tuohon virtaa. Nyt saattaa näkyä eka lohihavainto suoraan tuossa eessä. Vähän matkan päässä. Kyllä saattaisi olla ihan hyvä lohelle tämmönen oranssi. Tuonne jonne, tuossa jossakin se oli. Ihan varmasti näkyy. Oli kyllä lohen pyrstö. Ja katsotaanpa, että tulisiko sieltä. Oi. En tiedä.
Mutta kuinka syönnillä ne nyt on kiinni? Ehkä. Onko vielä? Ei lähtikö irti? Taas tein kameran vähän liian myöhään. On kiinni. En mä huomannutkaan. Vähän on syönyt ohi. Katsokaa tuossa näkyy. Vähän söi ohi kahdesta pikkukoukusta kiinni. Noin. Päästään takas luontoon vähänkin. Siellä tuli semmonen. Jos se oli lohi, minusta tuntuu, että on enemmän kuin yksi lohi. Joten mennäänpä teiltä katsomaan. Jos ette yrittäis taas heittää tonne keskelle. Tässäkin vielä mä keettasin seisoo aiemmin, niin mennäänpä taas tähän näin. Ajattelin tosiaan tämmöstä kokeilla. Toki on uissattelu uisti, mutta on mä tällä kerran kokeilin läpällä heittellä veneestä. Saan mä säynävän tällä ja tällä varmaan tulee aika isoja haukia. Noittakaa on kylmeni. Tämmönen. Kahdesti on jäänyt samaa siimaan kiinni. Nyt äsken yritin ottaa se siima ja katsoa, että mitä siellä on, mutta ei siitä saa mitään. Otetaanko? Venyy vaan tosi paljon. Nytkin on jo niin nätti keli, että meikä päätti laittaa arskat päälle. Täällä olla. On kyllä hienon näköistä täällä. Tuossa noin. Me ollaan virrassa. Sillä joku kävis nappaamassa. No ei, kyllä mä tuon heitän tonne kohti. Käyn nyt heittele täällä taas. Käyn täällä taas heittele, kun täältä on tullut sitä haukea. Musta tuntuu, että hauki saattaisi ottaa aika kovasti tuolla. Mä taidan tämän uistuneen kohta vaihtaa pois. Uistattelu ei ole mikään paras heittää. Roskaa tulee koko ajan. Alkaa ärsyttämään. Tämän uistimen tosiaan löysin, kun olin uimassa ja kävelin semmosessa mutakossa silloin, niin tarttuu jalkaan kiinni. Ehkä tuolla lähde kokeilemaan, täällä olisi tämmösiä. Näin, mutta jäikö niitä vaan uistattelu-uistimia, niin lähdetään niillä kokeilemaan. Toki täällä olisi lisää. Eka heitto tällä lotolla. Sinne lensi. Tää on vähän pienempi lotto kuin nuo aiemmat, mitä mä heitin. Tähän saattais ottaa enemmän ahvenet kiinni, jos täällä on. Nyt alkaa jo aurinko lämmittää tuohon vasta. Tuossa on noita kivikköjä tuossa noin. Niin siinä alkaa olla lokkeja ja lintuja aika hyviä. On tää kalastaminen kyllä ihan jäätön hyvä laji. Se sillä oranssilla yleisestikin tulee. Tällä. Millä sain päivän aluksissa. Enää ei oo kyllä näkynyt noita lohien pyrstejä tai muita. Onkohan ne on tuolla koskessa tuolla ylempänä, mä en tiedä. Mä niin tiedän, ne on siellä. Lähdetäänkö nyt tuonne suuntaan. Tulisiko tästä ahven tai haukeata? No ei tiedä, jos tuossa on kirjoilla, kun mä rouva sanoi, että tästä näin kun kalasta, niin tää on onkimallakin tullut. En tiedä tuleeko enää. Ja taas on sama kohtakin. Ahventa voisi ainakin tulla. Tää suorista kyllä toki tuota juttua tuossa, että tää oli vähän parempi. On kyllä vähän vino. Noin.
Nyt se on vähän suoremmassa, usko paremmin. Nyt vetään pikkuriskillä tosta Kaislan välistä. Tulisiko tuosta? Voi hyvin ottaa kiinni noihin kaisakkoihin, mitä sitten voi hyvin ottaa kalaa kiinni. Onneksi on nuo. Katsotaan miten nyt ui paljon paremmin kuin suorista. Kuulosta noin. Just katsoin yhden tuon mun klipiin. Kyllä aika monen ähkiminen kuuluu kun heittää, mutta ei se mua haittaa. Olisi kyllä nätti saa semmonen 10-kiloinen hauki kiinni. Ja olisi aikamoinen väsytteleminen saada rantaa. Tuolla on vielä lokkeja ja kaikkea lintuja. Niinkö se meinaa, että täällä on myös evästä niillä? Veikkaisin joo. Nyt kuuluu myös jätskiauto ääni. Tää on se vissiin vielä kesä, vaikka näin alkaa syksyä olemaan enemmän kuin elokuu. On se 3. päivä, kyllä se taitaa. Huomenna alkaa koulut ja kyllä sitä silti kalastetaan, vaikka koulut alkaa. Sitten toki voi täkäillä noita isompia noita kalastusvaikuttajia, niin saa näkyvyyttä ja tykätä ja tilata, niin saataisiin enemmän näkyvyyttä näille meidän videoille. Olisi kyllä nättiä päästä parempiin paikkoihin kalaselle. Näin pois päin. Nyt on kalaa kiinni. Onko vielä? Se on kyllä pieni kala. Toivottavasti ei ollut ruohoa. Sitten kyllä vähän nolottaa, kun luulen, että oli kalaa. Oli se kala. Vai oliko? On siinä vieläkin kala. Se lopetti nykyimisen heti. Sitten alakuun. Joo. Noin. Tämmönen ihan pikkuinen. Päästetään takaisin. Tuosta noin. Sieltä se lähtee. Tässä ollaan vieläkin kiinni. Ei lähe. En tiedä missä se on kiinni, ei anna yhtä periksi, vaan kohta jäi. Niin paskaa. Sinne jäi oranssit loppu. Tiedä tosiaan missä se oli kiinni, mutta sinne se jäi. Nyt kokeillaan tämmöstä glitteripunaa, oranssi-keltainen. Etumainen kokko on tämmönen punainen. Meni tosiaan se siinä poikki, mikä tuolla veessä oli, mutta nyt te lähdette kyllä lapauksen tästä. Näette, että minkälainen muu. No on tämmönen näin tässä. Ja tästä mä kuvailen. Ai että. Tämmönen ahven tuli tästä. Ihan tämmönen syömäkokoinen. TikTok-live on siellä käynnissä ja jatketaan kalastusta.